Arvoisat katsojat, on jälleen työllisyyskatsauksen julkistamisen aika ja teemme vähän tämmöisen yleisemmän katsauksen nyt työllisyystilanteeseen. Meillä heinäkuun lopussa oli työttömiä noin 28 000 ja lomautettuja noin 4 500. Työttömien määrä on sitä pahimmasta koronatilanteesta alentunut noin 8 000 ja lomautettujenkin määrä 7 000. Voisitko sanoa, että tämä koronan työllisyysvaikutusten jälkeen tilanne on parantunut jopa nopeammin kuin uskoimme? Tietenkin meillä on nyt huolena se, että mikä tästä on tämä pysyvä vaikutus, jonka arvellaan kohdistuvan eniten nuoriin, naisiin, ulkomaalaistaustaisiin työntekijöihin ja tulemme seuraamaan sitä tarkasti. Olemme parhaillamme yhteistyökumppaneiden kanssa laatimassa toipumissuunnitelmaa maakuntaamme ja siellä keskeisinä osa-alueena tulee olemaan elinkeinoelämän elpyminen ja työmarkkinoiden toimivuuden paraneminen. Meillä on kuitenkin usko, että ainakin tällä hetkellä tilanne on hallinnassa, vaikka toisaalta myöskin vientiteollisuuden uhkat syyskaudelle, talvikaudelle ovat ilmassa. Myöskin matkailutoimialan tulevaisuus meitä huolestuttaa. Mutta teemme parhaamme ja teemme yhdessä erilaisia toimia työllisyystilanteen parantamiseksi. Kiitoksia.